Raspe tässä Flow Filmsistä ja nyt on ensimmäisen vlogin aika. Ja mikä tää on tää juttu? Tää on nyt semmonen juttu, että aletaan tekemään teille tämmöstä videosarjaa, jossa puhutaan meidän tanssikuulumisista, tapahtumista, meidän projekteista, sun muista ja sitten aina postaillaan sitä, Elikkä postaillaan sitä Facebookiin ja ehkä tonne Tampereen katutanssijat ryhmään ainakin pari ensimmäistä jaksoa. Ja pidemmittä puheitta mennään sitten asiaan, eli Baltic Sessioit. Virossa järjestettävä tapahtuma. Siellä on paljon battleja ja mä en tutustunut siihen vielä sen tarkemmin, että minkälainen se on se systeemi siellä, mutta siellä on monenmoista eri battle-tarjontaa, monesta eri lajeista, street-lajeista varsinkin, tai mun mielestä se on street-tapahtuma. Mutta joka tapauksessa se on Tallinnassa ja se oli muistaakseni ensi maanantai. Eli onko se sitten 15. päivä? Kyllä vain. Eli semmonen on Tallinnassa tämmönen tapahtuma ja siitä lisätietoja voitte katsoa alla olevasta linkistä. Mä laitan sinne kaikista näistä tapahtumista mitä mä sanon niin linkin. Sitten Suomessa järjestettävä iso tapahtuma. Taikka iso, on se kyllä iso tapahtuma. Suomessa ei niitä ole niin paljon. Niitä tapahtumia, niin tää on semmonen merkittävä ehkä. Niin Funkin Styles Finland 2012. Ja siellä on myös, muistaakseni 1 vs 1 battleja on eri lajeista, locking popin, hip hop, oliko vokue, mitä kaikkea siellä oli. Sori. Vois pitänyt ottaa vettä. Funkin Styles, eli siellä on monta eri lajia ja hyvät tuomarit, esimerkiksi Saksasta tämmönen kuin UK, mä en tiedä ootteko koskaan kattellut tai mitään, mutta kannattaa. UK on hiton hyvä hip-hop-tanssi. Tää on ensimmäinen 11. marraskuuta ja Musiikkitalolla Helsingissä, eli jos ootte siellä päin taikka muuten kiinnostusta löytyy, niin katsomaan sinne taikka tanssiin sinne. Mä en tiedä mikä se oli se ilmoittautumisaika, mutta nyt en muista. Siihenkin linkki tonne. Sitten on Yleltä tämmönen ohjelma tulossa mun mielestä Yleltä, koska mun mielestä siellä sivuilla luki Yleltä. No, tulossa tämmönen ohjelma kuin Pakkotanssia, joka perustuu tähän Cut to Dance formaattiin. Mulle toi on vielä aika auki toi TV-ohjelma, taikka ei se sinänsä periaatteessa on, mutta en oo tutustunut siihen, niin siihen on myös linkki. Sinne on ilmoittautumiset nyt käynnissä. En tiedä koska se ohjelma tulee sitten ulos, mutta niin. Sitten Jameista sen verran täällä Tampereen, kukas mulle lähettää viestiä? Valtsu pistää viestiä, niin täällä Tampereen suunnalla niin koitetaan taas järkätä niitä jameja ja toivotaan, että tulee paljon porukkaa sinne. Mä voin tehdä niistä videokoosteita ja tämmösiä pikkujuttuja ja mitäs sitten, jos joku ei tiedä Flow Filmsistä, niin myös linkki alhaalla meidän sivuille. Pahoittelen tätä minun kurkkuani. Joudun tällään köhiin tässä välillä, mutta sinne myös linkki. Sieltä löytyy kaikki tarvittava tieto ja meikäläiset voi lähettää sähköpostia tai inboxin viestiä, jos siltä tuntuu. Sitten mä laitan tähän perään, taikka itse asiassa mä laitan perään, vaan mä laitan NYT nyt. Ehkä tulee tohon semmonen boksi. Tohon johonkin. Sitä pystyy myös siirtelemään näin. Ei, tossa se on jossain. Sitä kun klikkaatte, niin pääsette Freestyle-episode 6, mikä me tehtiin Valtsun ja Paavon kanssa Ratsmatatsin tanssistudiolla. Niin, tehtiin siellä semmonen episodi 6 ja siinä on eri musiikkeja ja vähän
kaikkea ja lopussa vähän kaksinkin valtsunkaan koitetaan vetää freestyleja ja hakea sitä connectionia, tiedättekö mitä pitää olla. Pitkästä aikaa koitettiin ja ei siinä muuta sitten. Tässä oli tältä erää kaikki. Seuraava video tulee, en tiedä koska tulee, mutta tossa varmaan mä voin koittaa tähän näitä viikoittain, mutta se tietysti riippuu vähän, että onko aiheita ja sun muuta, mutta kyllä näitä rupeaa nyt tulee. Ei mitään, jos tykkäsitte niin kiva ja mä päästän teidät nyt johonkin muihin juttuihin. Se on moro!